Taas kerran pikakelauksen aika. Niputamme jälleen viikon kovimmat eurohelu-uutiset yhteen jämäkkään pakettiin. Muistakaa hakata sitä supinappia ja laittaa vielä ilmoituksetkin päälle, niin saatte jatkossakin uutiset uunituoreena katselulaitteisiin. Let's mennä. Aloitetaan nyt jälleen kerran ihan oikeilla uutisilla. Maailman kautta aikain parhaan CSK-joukkueen eli tanskalaisen Astraliksen avainpelaajiin viimeisen 3,5 vuoden ajan kuulunut Lukas Glaive Rossander nimittäin ilmoitti tänään Twitterissä tehneensä elämänsä vaikeimman päätöksen ja jättäytyvänsä pois joukkueen toiminnasta ainakin seuraavan 3 kuukauden ajaksi. Glaive kertoo Twitlongerissa julkaisemassaan viestissä kokeneensa jo pitkään stressin ja burnoutin oireita ja yrittäneensä ratkoa uupumustaan yhteistyössä organisaationsa ja lääkäreiden kanssa. Koska tilanne ei ole parantunut, niin lääkäri on käytännössä nyt määrännyt Glaiven vähintään 3 kuukauden mittaiselle sairaslomalle. Loppuun palaminen ei ikävä kyllä ole kauhean hyvä homma, varsinkin kun puhutaan 24-vuotiaasta pelaajasta. Rossanderin ilmoitus herättää myös ikäviä kysymyksiä e-urheilutähtien kuormittumisen osalta, varsinkin kun myös samaan joukkueeseen kuuluva Nikolai Device Redst on jo aiemmin ilmoittanut kokevansa ympäri maailmaa matkustavisen raskaaksi ja kärsivänsä muun muassa stressiperäisistä terveysongelmista. Astralis on selkeästi pyrkinyt parhaansa mukaan varautumaan Glaiven sairaslomaan ja joukkue sainasi viime viikolla Jakob Jugi Hansenin vaihtopenkille odottamaan Glaiven ilmoitusta. Astralisen tiedotteen mukaan sairasloma onkin ollut jo hetken aikaa tiedossa ja joukkue on varautunut pelaamaan DreamHack Mastersin Jugin kanssa. Lisää muutoksia lienee myös tulossa, sillä Astralis on ilmoittanut jo aiemmin tuovansa Patrick Esetag Hansenin mukaan joukkueen riveihin heinäkuun alusta alkaen ja käyttävänsä Esetagia tarpeen mukaan vaihtopelaajana, mikäli joku joukkueen muista pelaajista tarvitsee lepoa. Tilanne ei kuitenkaan ole joukkueen kannalta ihan yksinkertainen, sillä esimerkiksi Valve rankaisee Major Rankingissa joukkuetta 5/5 pistemenetyksellä joka ikinen kerta, kun Astralis vaihtaa pelaajaa. Varmaankin olisi siis kohta Valvellakin miettimisen paikka siitä, että onko järkeä vai ei. Mutta nyt on jälleen mahdollista, että Astraliksen loppumaton valtakausi CS-maailman huipulla tulee sittenkin päätökseensä. Aleksis Kiveä lainaten. Suuri ja hirmuinen on päivä, joka lähestyy ja sen nimi on hävityksen kauhistus. Counter-Strikein ystäville on kuitenkin jälleen tarjolla herkkua, kun DreamHackin Masters-turnaussarja kautta liiga käynnistyy tänään alkavalla lohkovaiheella. Täysin verkon välityksellä pelattava turnaus korvaa kevään ja kesän peruuntuneita laniturnauksia, joita ei ymmärrettävistä syistä ole päästy sittenkään pelaamaan. Turnauksessa on mukana aika kasa maailman huippujoukkueita ja esimerkiksi tänään alkavassa A-lohkossa nähdään kohtuullisen maukas 3 tanskalaisjoukkueen mittely, höystettynä 1 ranskalaisjoukkueella, eli G2:lla. Lohkon joukkueista Astraliksen tilanne nyt tulikin tuossa jo käsiteltyä, mutta Northillakin saattaa olla turnauksessa hieman hankalaa, sillä joukkueen kantaviin voimiin kuulunut Major-voittaja Markus Kjerby jättäytyi viime viikolla sairaslomalle aika pahalta kuulostavien oireiden säästämänä. Koska Astralis nappasi Jugin pois Northin vaihtopenkiltä viime viikolla, niin Kjerbyn tilalle lainattiin sitten tanskalaisesta AGF eSportsista nuori osuja Christopher Christou Amand, jolla on kuitenkin varsin ohut kokemus kansainvälisen huipputason Counter-Strikesta. Perjantaina alkavassa turnauksen B-lohkossa nähdään puolestaan lisää tanskalaisia Mad Lionsin muodossa sekä HLTV-rankingin 4. keikkuva Mouse Sports. Lisäksi lohkossa pelaavat myös yhdysvaltalais-tanskalais-bulgaarialainen Juggernautti Kompleksity ja saksalainen Big. Ennakkoon arvioituna kyseessä saattaa ehkä olla turnauksen köykäisin lohko, mutta online-kynäri on aina online-kynäriä ja mitä tahansa voi näin ollen tapahtua. Myös ensi viikolla nähdään huippujoukkueiden kohtaamisia, sillä maanantaina alkavassa C-lohkossa maailmanlistan kakkosjoukkue Fnaticia haastavat FaZe Clan, Team Spirit ja JSC:n Linjalan Godsend. Linjalan joukkue saa jo heti kättelyssä pistää ihan tosissaan parastaan, sillä maanantain avausottelussa vastaan astelee Road to Riossa 3. sijoittunut FaZe Clan ja tiistaina vastassa sitten on puolestaan aina helppo Fnatic. Helppoa ja kivaa. Ensi viikon torstaista eteenpäin lohkovaiheen huipentava D-lohko tarjoaa myös varmasti CS-viihdettä ihan koko rahan edestä. Lohkossa nähdään Suomen nykyisen ranking ykkösen ensin lisäksi myös Navi, Vitality ja Ninjasin Pyjamas, joten jatkoon pääsyn eteen saa tehdä ihan tosissaan duunia. Ensellä on kuitenkin hihassaan yksi salainen ase eli Elias Jamppi Olkkonen, joka ei ole vielä hävinnyt uuden joukkueensa kanssa otteluakaan. Toimittajamme kävi kyselemässä herran tunnelmia ennen turnauksen alkua. Tervetuloa tälle Vantaalle.
Linnut laulaa, aurinko paistaa, kevät etenee. Kaunis keli olla sisätiloissa ja pelata Counter-Strikea. Vai mitä, Elias? Näinpä se on. Sä oot nyt ollut kuukauden verran ensin pelaaja. Miltä se oikein tuntuu? Erittäin hyvältä tuntuu. Minkä takia? Päässyt kilpailemaan taas. Onko ollut vähän ikävää olla tähän asti SJ Gamingin penkillä? Totta kai se, kun ei päässyt kilpailemaan, niin ei tunnu hyvältä. No, miten kun sä oot nyt FPL:ssä läpsytellyt noita botteja tässä muutaman kuukauden, miltä tuntuu, kun pääsee kilpailullisessa läpsyttelemaan kanssa? Totta kai se vähän kivemmalta tuntuu siellä sitten, kun siinä on tämän panostakin sitten. No, teillä on nyt aika kova Dreamhackin lohko tulossa D-lohkossa teidän kanssa, Navi, Vitality ja Nippi, niin tuleeko 3 voittoa, 6 karttavoittoa, ei yhtään tappioa, vai mitä sieltä on oikein tulossa? Näinpä juuri, että se on se 6 karttavoittoa ja 0 hävitty. No, miten hyvin sä oot nyt löytänyt roolin tässä kuukaudessa? Onko ensellä nyt niinku peli siinä iskussa, että oikeasti tulee niitä voittoja jo tässä lohkossa? Kyllä mä uskon, että kaikilla on löydetty mukavat ja sopivat roolit, että kaikki on varmaan tyytyväisiä niihin. No, minkälaisia terveisiä on vielä faneille? Ei mitään, kannustakaa siellä chatissa ja saa tulla moikkaa Twitchin puolella meikäänkin. Näin. Kiitos. Takaisin studioon. Kiitos, Jaakko. Dreamhack Mastersin kevätkausi näytetään tietenkin suorina lähetyksinä Yle Eurheilun kanavissa eli Yle Areenassa ja Twitchissä. Lohkovaiheen selostuksista vastaa todella tiukka selostajatiimi, jossa on mukana Arttu Olvari Hämäläisen ja Teemu Vabbit Hiilisen seurana niin Kristo Rotta Lindforsia, Laura Lapanaattori Kyntäjä, Kalle Kaletski Karreista kuin Taneli Disturben Veikkolaakin. Aika todella kova. Pähkinänkuoressa siis 12 päivää huippu CS:ää yhtä soittoa joka päivä. Pakko katsoa. Turnauksen avausottelu Astraaliksen ja Heroikin välillä on itse asiassa jo nyt käynnissä, joten hopi Twitchiin Yle Eurheilun kanavalle twitch.tv/yleeurheilu tai Yle Areenaan seuraamaan. Paitsi jos katsot tätä videota juuri nyt noista kyseisistä kanavista, niin siinä tapauksessa sä pysyt just siinä. Älä mene minnekään. Ja vähän Dotoa tähän väliin. Ei siis Dotoa, vaan Dotoa. Lasse Matumpaman matukkeli Urpalaisen edustama Team Secret nimittäin voitti viime viikonloppuna pelatun Gamers Without Borders-nimisen miljoonaturnauksen. Pelaajat eivät kuitenkaan tienanneet turnausvoitollaan euroakaan, sillä 750 000 € voittopotti lahjoitetaan suoraan Team Secretin pelaajan valitsemalle hyväntekeväisyyskohteelle. Toistaiseksi Gamers Without Borders hyväntekeväisyysturnauksen yhteydessä on lahjoitettu hyväntekeväisyyteen jo 4,5 miljoonaa euroa ja meno ilmeisesti jatkuu samankaltaisen, sillä kokonaisuutena turnaussarjassa on tarkoitus lahjoittaa pois 10 miljoonaa euroa. Tällä viikolla pelinä on mitä ilmeisimmin Fortnite ja palkintopotissa, lainausmerkeissä, on 2 miljoonaa euroa. Turnausta sponsoroi avokätisesti Saudi-Arabian urheiluministeriö, jota ei tunnu painavan edes maan taloutta kurittava öljyn hintasota. Keep up the good work ja näin edelleen. Ja vielä vähän simuja. Digital Racing ESM-karsintasarja jatkui sunnuntaina Italian Imolan legendaarisella moottoriradalla ajetulla 3. karsintakilpailulla, ja nyt on kyllä pakko sanoa, että oli paras kilpailu ehkä tähän astisista. Kilpailun voittoon ajoi lopulta Pekka Tuomainen, joka karkasi heti startista muilta kuljettajilta ja kruisaili oikein mallikkaaseen voittoon ja samalla myös varmaan finaalipaikkaan. Pakko on myös todeta, että Tuomaisen koronaparta game on ehkä kovinta, mitä on tullut toistaiseksi vastaan. Sarja jatkuu viikon päästä sunnuntaina ajettavalla Snettertonin osakilpailulla, eli CS:n aloittamaa hyvää e-urheiluputkea voi sitten jatkaa vielä 13. päivällä. Nähdään siis silloin. Siinä e-urheilut tältä viikolta. Jos et vielä tehnyt sitä, niin viimeistään nyt on hyvä aika painaa sitä subinappia ja lyödä vielä kellosta ilmoitukset päälle. Ensi viikkoon.